Olen Tommy, salibändivalmentaja, ja tämä on minun tarina. Olen Tommy Koponen, synnyin suurperheeseen Hankasalmella Keski-Suomessa. Meitä on 10 sisarusta. Uskovaisten nuorten kanssa perustettiin salibändiseura kaveriporukalla ja alkoi sellainen tarina, joka sitten myöhemmin johti siihen, että meistä tuli täällä yksi suurimpia urheiluseuroja ja noustiin liigatasolle ja sitten 2010-luvulla ollaan voitettu 3 Suomen mestaruutta ja muita mitaleja ja tullut yksi Suomen menestyneempiä salibändiseuroja. Itse opiskelin liikunnanopettajaksi, se on ammattini ja toimin edelleen myös siinä työssä. Sen kautta myös sitten liikunta kaikkine muotoinen on itselle rakasta ja tuttua. Ja olen myös aika aktiivisesti täällä seurakuntatyössä. Vedän semmoista 7-11-vuotiaiden poikakerhoa pojille, jossa tehdään kaikenlaista, mitä itse poikana tykkäsin tehdä ja yritän miettiä, mitä nykyajan pojat haluaa tehdä. Ja seurakunnassa toimin myös sitten tätä nykyään siellä hallituksessa, eli vanhimman roolissa. Valmentajaksi siirryin päävalmentajaksi 2016 ja sitten siitä parin vuoden päästä asetettiin Suomen mestaruustavoitteeksi ja sitten 2012 tuli ensimmäinen, seuraavana vuonna toinen, sitten oli yksi välivuosi ja tuli 3. vielä. Vuoden valmentajaksi mut on valittu 2 Salibändiliiton toimesta ja päävalmentajaura on kestänyt tähän kevääseen asti, eli reilusti yli 10 vuotta. Vuonna 1991 olin valmistautumassa ylioppilaskirjoituksiin ja sain suru-uutisen. Siskoni Liisa oli menehtynyt. Hän kuoli tällaiseen sittemmin meille selvinneeseen geeniperäiseen sydäntautiin ja siitä meni 15 vuotta, niin sitten hänen tyttönsä kuoli samasta syystä ja sitten vielä 2010 veljeni Timo päätti päivänsä oman käden kautta ja jätti tämmöisen jäähyväisviestin perheelle ja kuolema ja suru on tullut osaksi omaa elämää kysymättä. Ja se on ollut myös sellainen asia, johonka tietysti koko perhekuntana ollaan sitten jouduttu aika voimakkaasti tekemisiin ja totta kai varsinkin sitten Timon kuolema, joka oli tällainen todella murheellinen
silläkin tavalla, että siinä aina herää sellaisia kysymyksiä, että miksi ja olisiko vielä jotain voitu tehdä. Ja ne on tietenkin laittanut myös oma elämän sellaiset isot kysymykset uudelleen puntariin ja on aika vakavasti sitten aiheuttaneet sellaista surua, johon ei ole kaikkiin tietenkään vieläkään vastauksia. Mutta samalla niissä vaiheissa toki on sitten myös tullut selväksi se, että ihminen ei päätä täällä aikaansa ja määräänsä ja sitten samalla se, että kuinka tärkeää on, että on läheisiä ja ystäviä ja myös kuitenkin se, että kaikki on sittenkin Jumalan käsissä, hän tietää aina parhaiten ja vaikka näihin kysymyksiin, missä Timon kohdalla ei ole tosiaan kaikki todellakaan vastauksia, niin kuitenkin se on ollut valtava voimavara niissä hetkissä, että edelleen pystyy luottamaan siihen, että Luoja tietää, hän joka on kuitenkin meidät luonut ja antanut sen elämän ihmeen, että saadaan täällä herätä uuteen aamuun. Sitten vielä tässä tuoreesti, vähän reilu pari viikkoa sitten, äitini kuoli ja suru tuli jälleen lähelle ja näissä tilanteissa niin myös se iankaikkisuustoivo ja se jälleen näkemisen toivo niin on tosi tärkeä iso juttu, että elämän mielekkyyttä pohtiessa ilman sitä, niin ainakin omalla kohdalla se olisi vaikeaa. Tietenkin näissä tilanteissa, kun myös semmoinen syyllisyys ja kysymykset on aika lähellä, niin on tosi tärkeää, että on niitä rakkaita ihmisiä. Tämä meidän isoveljesyhteisö niin on tosi tärkeä tuki myös ja totta kai sitten myös nyt tässä tilanteessa isälle, joka suree sitä pitkää kiintymyssuhdetta vaimonsa ja totta kai näiden edellistenkin tapausten kautta niin on surua joutunut käsittelemään ehkä vähän enemmän kuin olisi halunnutkaan. Uskoon tulo omalla kohdalla antoi tietysti ensinnäkin sellaisen varmuuden siitä, että mihin mä oon matkalla, mitä tapahtuu sen jälkeen, kun mä kuolen. Ja ymmärsin, että minunkin täytyy ratkaista suhde Jumalaa silloin tämmöisessä aika perinteisessä pienen seurakunnan hengellisessä tilaisuudessa, niin puhuja kysyi, että onko joku, joka ei ole vielä varma siitä, että onko tehnyt omaa ratkaisua Jumalan puoleen ja onko ihan kaikki siellä kunnossa. Ja silloin minä tein sen ensimmäisen kerran semmoisen niin kuin tosi tietoisen päätöksen siitä, että haluan seurata vanhempien esimerkkiä, mutta samalla myös ihan henkilökohtaisesti sitten päätin, että haluan myös seurata Jeesusta. Ja se on ollut elämäni hieno ja tärkeä ratkaisu. Ja vaikka elämässä on ollut niitä tosi tummiakin hetkiä ja on ollut surua ja on edelleen nyt tässä suru tullut lähelle, niin just se, että hän, joka on mut luonut, niin
on mulle henkilökohtainen tärkein persoona ja asia. Valmentajan työhän on, minä olen sanottukin välillä vähän pastoriksi. Siinä on aika paljon sellaisia tilanteita, että joukkueelle puhutaan ja aina kun urheilija pyrkii siihen parhaimpaansa, niin silloin ne arvot on tärkeitä sillä taustalla. Hän tietää, miksi hän tekee, mitä hän tekee ja minkä eteen hän unelmoi ja tekee uhrauksia. Eli sillä lailla hyvin samantyyppistä. Totta kai siinä on myös se, että sitten kun aika paljon siellä on joukkue edessä ja niiden kanssa tehdään pelaajien kanssa päivittäin työtä sitten kaudella, niin siinä tulee aikamoinen sellainen puntari, että miten se arki sujuu, niin sun puheet ja teot tietysti täytyy olla jonkinlaista tasapainossa. Ja urheilu taustallahan on semmoinen syvä aate, olympia-aate, jonka arvot on tuolla kreikkalaisessa maailmassa. Ja siellä tietysti on sellaista hedonistista lähtökohtaa. Ja minun näkökulmasta niin tämä usko on määrittänyt vahvasti sitä, että miten mä sitä urheilua lähestyn. Ja vaikuttaa tietysti myös tämän perustamani seuran arvoissa voimakkaasti, että koetaan, että ne arvot, mitä Jeesuskin opetti, miten kannattaa elää, toimii todella hyvin urheilussa ja se on suorastaan kilpailuetu ollut meille, että hedonistinen elämäntapa, niin sehän ei aina todellakaan palvele urheilua, vaan nimenomaan se, että sä vähän niin kuin uhraudut sen joukkueen ja yhteisen eteen. Koko uskon elämä, koko elämä itsessään, että me kilvoitellaan kohden sitä voittopalkintoa, joka on se iankaikkinen elämä taivaassa, niin se sopii hyvin myös tähän urheiluun, koska siellä myös kilvoitellaan niitä tavoitteita kohden, että pärjätään sillä urheilukentällä. Tämä oli minun tarinani.